Sulla on tota, Harri, joku pieni probleema nyt siinä, että voitais katsoa, mikä se oli. No en kyllä sano, että tää mikään pieni on, että se Pemari, minkä täältä osti, niin se ei kulje enää kuin 20 ja hirveitä meteliä pitää se niinku moottori, että mä pelkään, että se leikkaa kiinni millä hetkellä tahansa, että mitä me tehdään. Laskepa hengitys normaalit levelille, normaalitasolle ja pyri rauhoittumaan, Harri, koska kyllä tää nyt vähän ottaa pannuun tämmönen. Ottaa niinku pannuun ja kiihottaa, niin ymmärretään, mutta lähdetään siitä, että mikähän tuo voisi olla. Ootko sä muistanut tuota vaihtaa sen vaihdepaakan isommalle? No totta kai on. Että se, joo, siis tästä, että se ei ole ajovirheistä. No kyllä mä nyt osaan ajaa autolla. Mä vaan suljen pois asioita tässä nyt, että se ei johdu mistään omasta ajovirheestä. No ei johdu. No hyvä niin muodoin, että me voidaan lähteä tätä vikaa hakemaan nyt niin kuin enemmän tekniseltä puolelta. No nimenomaan, että niin voisiko se nyt ottaa tänne ja kerrankin niin kuin katsoa se oikein kunnolla, että mikä no, siellä on. Toki joo, että meidän pitää ensin laatia aikataulu tälle kyseiselle toimenpiteelle, joka vaatii taas distanssia ja intressiä meidän puolelta, niin kuin auto liikkeenä. No älä nyt, hei, nyt se pitää toimia heti. Totta kai. Ja tällä hetkellä, muuten ei. Sä olet ihan oikeassa, Harri, ja pidät toi, koska sä olet asiakkaana ihan oikeassa. Meidät on koulutettu siihen, että niin, totta, alustavasti asiakas on alustavasti oikeassa. Niin. Joo. Ja nythän tota, mä ehdotankin näin, että Päällykäinen! Tuutko tuota niin, Päällykäinen! Käymään, koska tuota niin, Nyt on tämmönen, tässä on Harrihan, sä muistatkin varmaan, niin Harri on se Pemari tuota, se kiiltävä musta. Niin, niin kulkee vaan 20. Niin, ainakin 20 kulkee. Ei kun että vaan 20. Joo. Onko siinä tuota kuutosmoottori Päällykäinen tuossa mallissa? On siinä. Kato, kun se on nelipyttyinen kone. Niin. Se on tässä juuri nyt ongelma, että kun me ei saada siihen osia. Ai mitä se olisi, olisi ollut Harri se kuutoskone ja vuotta nuorempi, niin meillä ei olisi tätä ongelmaa. Päällykäinen, miten sä näkisit tuota noin tämmöisen akuutti ratkaisun, että hän pääsisi nyt kuitenkin 80 edes? No edes kyllä se nyt pitää korjata silleen, että se toimii niin kuin sen pitää toimia. Totta. Nyt taas tulee asiaa. Aivan oikein. Ja pidä tuo linjasi, koska se on juuri näin. Miten sä, Päällykäinen, näkisit tuota semmoisen nopean ratkaisun, että otetaanko sisään saman tien nyt Harrin tuota bemuja? Katsotaan alustavasti, mitä me tehtäisiin. No mutta niin semmoinen idea, että siinä on vetokoukku. Oh. Otetaan kato se vetokoukku irti ja pannaan se siihen konepeittoon kiinni niinku ruuveella. Aivan oikein. Jumala, laiteta. Sehän menee se maalipintakin ja no, mutta se menee vaan väliaikaisesti. Se menee vaan väliaikaisesti. Jotka kun siirretään vetokoukku etupuolelle, niin sehän voit sinne ottaa jonkun, joka hinaa nyt sit vauhtiin. Joo, tosiaan niin Joo. Kato, tilataan sitten taksi siihen ja tämmönen köysi pannaan siihen päälle. No niin, tätä minäkin ajattelin juuri, että no ei, herran jumala, se taksihan tulee ihan järjettömän kalliksi, eikä se nyt mitään ratkaise mitään ongelmia. Tunnet sä ketään halvempaa taksia, Päällykäinen? En mä oikeastaan tule. Joo, Päällykäinen tuntee yhden erittäin halvan taksin, niin sehän voi sille soittaa. No mut siitä huolimatta se tulee rippikoulukaveri, eikö se ollut? Joo. Se on joo nimenomaan, että tältä pohjalta lähdetään rakentamaan. Tämä on väliaikainen ratkaisu, totta kai. Elää hermostu, Harri, tässä kohtaa meille vielä. Mutta tämä on varmasti nyt aivan väliaikainen. Tämä on väliaikainen ratkaisu, joo, että mä voin melkein vannua sen, että tästä on kysymys. Ja mennään suoraan tilanteisiin, pidetään peli puhtaana ja katsotaan tulevaisuutta silmiin. No. Kirkkain, avoimin mieli. Tuu, Harri, niin muuta kuin tervehdys vaan ja soitellaan, Harri, tosiaan tuosta. Toimiko tämä nyt varmasti? Toimii 4 konepelistä läpi vaan. Se on siinä, katso, se on toimii.